Lisätään jo valmiiksi huippuun noussut Majori Hypeä ja käydään läpi viiden palaavan haastajajoukkueen pärjäämismahdollisuuksia vuoden isoimmassa turnauksessa. Kuudes haastajajoukkue Cloud9 tosiaan hajotti kokoonpanonsa epäonnistuneen vuoden kamppailun jälkeen, kun Bostonin Major-voittoa seurasi hyvin epätasainen aika, jolloin organisaatio kokeili kansainvälistä kokoonpanoa. Majorien kokoonpanosäännöt vaativat, että joukkueen tulee peluttaa vähintään kolmea samaa pelaajaa kuin edeltäneessä Major-turnauksessa. Tämä kuitenkin tarkoittaa myös valmentajaa, jonka takia Cloud9 kikkaili Katowicen paikallansa, ilmoittaen heidän pelaajansa Goldenin toimivan valmentajana, vaikka oikeasti hän ei edes osallistunut turnaukseen henkilökohtaisista syistä. Alun perin arvioitiin, että organisaatio tekisi saman Berliinissä, mutta lopulta he päättivät luopua paikastaan sen sijaan, että peluttaisivat vanhoja pelaajiaan yhden turnauksen takia. Ensimmäisenä haastajajoukkueena on Hellraisers, joka on hionnut kokoonpanoaan koko vuoden ajan pitääkseen Major-paikkansa. Mau Sports loi maaliskuussa uuden kokoonpanonsa, johon se otti Hellraisersin aiemman tähden Voxikin, ja tämä taas ajoi jälkimmäisen tekemään vastaavan uudelleen rakentamisen. Oscar ja valmentaja LMBT siirtyivät vanhasta Mau Sportsista HR:ään samalla kun Dead Fox siirrettiin penkille. Tämän jälkeen myös aiemmin Mau Sportsissa pelannut Lowell otettiin täydentämään kokoonpanoa ja Hobbit siirrettiin penkille. Joukkueella oli siis enää kaksi pelaajaa, jotka olivat pelanneet viime Majorissa, ja heidän tarvitsisi vielä tehdä yksi pelaajan muutos, jotta kokoonpano voisi osallistua Starladder Berliiniin. Heinäkuussa Starladder kuitenkin ilmoitti muuttaneensa kokoonpanosääntöjä, joka mahdollistaisi joukkueiden käyttää täyttä kokoonpanoaan hätätilanteissa. Dead Foxin ollessa yhä joukkueen penkillä merkattiin hänet turnaukseen valmentajaksi ja viidenneksi pelaajaksi otettiin nukkyä. Hellraisers tullaan siis näkemään Majoreissa täydellä kokoonpanollaan, mutta he joutuvat osallistumaan ilman valmentajaansa. Nuorella joukkueella on lupaava kokoonpano kasassa, mutta Majoreilla on useampi kova joukkue jo tässä vaiheessa, eli heillä tulee olemaan paljon haasteita. Avauspeli Furia vastaan ei myöskään lupaa hyvää, kun brasilialaisten aggressiivinen pelityyli voi yllättää pahasti Hellraisersin, vaikka kyseessä onkin yhden kartan avauspeli. Seuraavaksi Complexity Gaming, joka näytti hyvin lupaavalta Katowicessa, mutta taipui viime metrillä FaceClanille ja putosi pudotuspelien ulkopuolella. Complexity pelutti silloin virallisesti uransa lopettanutta Nothingia, ja hänen kokemus sai selkeästi pelaajat yrittämään kovempaa, mutta eliminaatio ja etenemispelien ollessa nykyään paras kolmesta kartasta ei pienemmällä joukkueella ole isoja mahdollisuuksia kovimpia joukkueita vastaan. Joukkue otti Sikin kokoonpanonsa viime Majorin jälkeen, ja he menettivät IGL:nsä Stanislavin, kun hän lähti NRG:hen, jota voidaan tällä hetkellä sanoa Pohjois-Amerikan toiseksi parhaaksi joukkueeksi. Def on nykyään joukkueen IGL, ja viides pelaaja Obo on vasta 16-vuotias huippulupaus. Obo tulee olemaan yksi nuorimmista Majorin osallistuneista pelaajista, mutta muuta sanottavaa kompleksilista ei oikein ole, ellei se yllätä yhden kartan peleissä. Sitten Avangard. Joukkue on pyörinyt jo pitkään IVO-joukkueiden kärjessä, mutta isoa läpimurtoa ei vielä olla nähty muutamasta pienturnausvoitosta huolimatta. Avangard on myös vaihdellut pelaajiaan kuluneen vuoden aikana, kun Krisen joutui jäämään pois aloituskokoonpanosta terveyssyistä, ja hänen tilalleen otettiin Sanji, joka pelaa nyt vakituisella sopimuksella. Kesäkuussa joukkue myös vaihtoi Fitchin Faceista lähteneeseen Adreniin, eli tulivoimaa ja kokemusta löytyy. Adren voitti Gambitin kanssa Majorit PGL Krakow 2017, ja hänet valittiin turnauksen parhaaksi pelaajaksi. Sittemmin kazakstanilaispelaaja ei kuitenkaan ole saavuttanut samaa pelitasoa, ja hänet siirrettiin osittain myös siksi pois FaceClanista. Avangardilla on jälleen vahvat saumat turnauksen toiseen vaiheeseen, uskon, että turnauksen alkaessa hyvin tulemme näkemään heiltä oikein viihdyttäviä pelejä. Seuraavaksi vuorossa G2 eSports. Joukkue ei vieläkään ole lunastanut alkuperäistä superjoukkuepotentiaaliaan, mistä suuresti puhuttiin 2017, kun todennäköisesti parhaimmat ranskalaispelaajat Kenias ja Shox siirtyivät ensimmäistä kertaa CSGOssa samaan joukkueeseen. Pelaajia on pyöritelty edes takaisin heidän ympärillään, mutta nyt näyttäisi, että joukkue on löytänyt tasaisen kokoonpanon. G2:n paras saavutus tänä vuonna on ehdottomasti ollut Montpellierissä Ranskassa pelatut ESL Pro League Season 9 finaalit, jossa se ylsi aina finaaliin asti. Kenny S ei ole pelannut yhtä hyvin sitten 2015 jälkeen kuin mitä tässä turnauksessa, ja toivon suuresti, että sama Kenny nähdään nyt myös Majoreilla. G2
G2 tullaan mitä varmemmin näkemään myös toisessa vaiheessa, mutta major pudotuspelit ovat vuosi toisensa jälkeen olleet ranskalaisjoukkueelle iso kompastuskivi. 2015 Cluj-Napakan majorvoiton jälkeen ranskalaisjoukkue on nähty vain kerran pudotuspeleissä, ja monet kutsuvatkin tätä major-kiroukseksi. Joten jos Kenya Shocks eivät viimeistään toisessa vaiheessa herää, saattaa tämä surullinen tarina saada uuden luvun. Viimeisenä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä, on Team Vitality, joka on osoittanut, ettei Ranskan CS-kene ole sittenkään kuollut. Viime vuonna perustettu kokoonpano on Katowice majorin jälkeen kerännyt vakuuttavia sijoituksia turnauksissa, ja he ovat olleet toukokuun jälkeen ainoa joukkue, joka on voittanut finaalin Team Liquidia vastaan, olkoot sekin pienemmässä CS Summit 4 turnauksessa. Vitalitylla on myös ensimmäisen vaiheen korkein maailman rankin, kun he ovat videon nauhoitushetkellä sijalla 2. Kaikki tämä on ehdottomasti joukkueen supertähden Zaivun ansiota. Häntä on usein myös kutsuttu paremmaksi kuin Simple, ja nyt nähdään, kumpi pelaajista on tosissaan parempi. Team Vitality on itsellä koko turnauksen voittaja suosikkina Ensen ja Liquidin lisäksi. Uskon, että Vitality nousee aina finaaliin saakka, jos ei ennen sitä kohtaa jompaa kumpaa, ja silloinkin ovat joukkueen voittomahdollisuudet hyvät. Toivotaan vain, ettei Zaivu joudu tekemään kaikkea itse. Majorien toiseen vaiheeseen nousevissa joukkueissa tullaan siis näillä näkymin näkemään paljon vaihtuvuutta ja uusia joukkueita, mikä on aina mielenkiintoista. Yksikään joukkue asemistaan huolimatta ei silti tule pääsemään jatkoon ilman työtä, toisin kuin aiemmin on mahdollisesti ollut, sillä kilpailun taso nousee vuosi vuodelta. Käydään vielä kerran läpi, eli me näytämme kaikki major-vaiheet perjantaista aina finaaliin saakka. Otteluita voi seurata meidän Twitch-kanavalla, eli twitch.tv/pelaajat.com. Uutisomme myös peleistä lähes päivittäin, eli kannattaa lisätä pelaajat.com-kirjanmerkkeihin. Oikein paljon kiitoksia jälleen katsomisesta. Huomenna sitten Pick'em Challengein vuoro, ja perjantaina avauspäivänä esitellään vielä minor-haastajat. Muista tilata, niin nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!